Heippa hei kaikille! Tässä se taas on Timo Taikurin legendaarinen videojoulukalenteri. Mutta tänä vuonna, oi voi, en voi esiintyä teille täysillä. Tiedättehän, Taikurin elämä ei ole pelkästään hatusta vedettyjä kaneja tai mystisiä kadotustemppuja. Toisinaan Taikurinkin on keskityttävä muihin taikatemppuihin, kuten laskujen maksamiseen ja lumen luontiin. Joten tässä ensimmäisessä jaksossa pahoittelen syvästi, että joudun tekemään katoamistempun kesken kaiken. Mutta älkää huoliko, lupaan, että ne jaksot, joita ehdin tehdä, ovat yhtä huonoja kuin aina ennenkin, ellei jopa huonompia. Ajattelin aloittaa tämän vuoden kalenterin esittelemällä teille uuden tempun. Timo Taikurin uskomaton ja näkymätön korttitemppu. Se on niin hieno, ettette näe sitä edes tapahtuvan. Ja eiköhän se ole parempi niin, sillä viimeksi kun yritin korttitemppua, kortit lensivät ympäri huonetta kuin villit valkoposkihanhet. Ja koska en ehdi olemaan täällä joka päivä, voitte tehdä oman taikatemppunne yrittämällä arvata, milloin seuraava jakso ilmestyy. Se on kuin jouluyllätys, mutta ilman takuuta siitä, että yllätys on hyvä. Mutta älkää olko surullisia, sillä vaikka minulta puuttuu tänä vuonna aikaa, niin huonoa huumoria ja kömpelöitä temppuja riittää varmasti jokaiseen vielä tekemättömään jaksoon. Pitäkää siis silmänne auki tai pikemminkin suljettuna, sillä se saattaa olla parempi vaihtoehto ja valmistautukaa nauramaan Timo Taikurin taikamaailmassa. Muistakaa, että taikuus on uskoa siihen, että huonoimmatkin temput voivat tuoda iloa, tai ainakin hämmennystä. No tervepä teille, täällä se Timo Taikuri taas on. Oikein hyvää joulukuun ensimmäistä päivää ja kuten tuossa tuo innokas speakeri jo kertoi, niin tänä vuonna tämä joulukalenteri menee vähän niin kuin harvemmalla tahdilla, mutta ei se mitään, pääasia, että se menee. Ja nyt sitten sinun tehtävä on tietenkin tykätä näistä videoista, jos tykkäät, älä tykkää, jos et tykkää, mutta sitten kirjoita sinne kommentteihin, että arvaa, minä päivänä tämä seuraavaksi ilmestyy, niin tästähän tulee hauska leikki ja tietenkin sitten voittaja saa palkinnon, joka osaa arvata oikein. Mutta hei, mennään temppuun ja aloitetaan korttitempulla. En löytänyt pelikortteja, mutta käytetään näitä Spotify-lahjakortteja, eli näitä nyt on noin 50 tai jotain semmoista. Ja sitten, jotta tämä temppu olisi liian helppo, niin totta kai olen numeroinut nämä kortit. Eli näissä on numero jokaisessa. Ja nyt näitä vähän sekoitetaan tällä tavalla. Näin. Ja nyt sitten sinun tehtävä on valita yksi kortti täältä. No, sä otat nyt vaikka tämän näin, eikö niin? Hyvä. Ja minä sitten piilotan tämän tänne pakkaan. Noin. Sitten sekoitetaan näitä kortteja tällä tavalla. Näin. Oho, osa meni, toivottavasti se löytyy. Ja nyt Taikurin tehtävä on löytää se oikea kortti. Se oli muuten numero 33. No nyt kävi sillä tavalla, että se valitettavasti tippui tuonne. Mutta ei hätää. Aika hyvinhän tämä sitten loppujen lopuksi lähti liikkeelle. Ensi jaksoon. Toivottavasti viihdyit ja muista tykätä ja naatiskella. Heippa!